Onks Kaisu muuten työvuorossa tänään? Ei, Kaisu ei ole meillä enää töissä. Osaatko sanoa miksi? Hän voitti S-arvolla ison summan ja perustaa kampaamon. You are my cousin. Of course, today'll stay as one till the end. Whatever happens. God saw that look, filled with sin. What look? There was no look. You need to confess to me. Purify yourself. Confess what you were thinking when you looked at him. Nothing. Please, Father. There was no look. There were no thoughts. You listen to me, child. You are a sinner. God wants me to purify your soul. I am a sinner. I am a sinner. I want to become pure again. Yes. Punish me. I deserve it. Hetkellisesti se on. Nyt valitettavasti. Thank Tosi you for valitettava understanding, tilanne. sir. Have a nice day. Yes, thank you. Where have you been? I'm sorry. My phone died. Bullshit. Please, don't even go there. Then where have you been? And why weren't you answering your phone? I was with someone. Who? It doesn't matter. It matters. You're using again. I already told you I'm not. Just give me a fucking break. I was with someone, okay? With someone. Fucking hell. What an answer. Are you okay? I'm fine. You can go back to sleep. I'm not kidding. I can't be with someone who's gonna end up fucking dead. I know. I've been through like enough traumatic shit in my life that I don't Yeah, like. I get it. I get it. Me saatiin se kiinni. Ei tää toimi. Me ollaan liian erilaisia ja vääriä. Miten muka vääriä? Me olemme täydellinen. Ei, me ei olla täydellisiä. Me oltais ehkä täydellisiä, jos me ei elettäisi tässä todellisessa maailmassa. Mutta mä elän. Ja mä tarvin elämän, jossa on jotain järjestelmällisyyttä. Mä tarvin tulevaisuuden, jossa on jotain struktuuria. Mä haluaisin olla sulle se ihminen, jonka sä toivoisit mun olevan, mutta mä en vaan oo se ihminen. Mä oon kyyninen, pragmaattinen, mä oon käytännöllinen realisti. Saa pelätä. Me ollaan käyty tää läpi jo 100 kertaa. Mä en pelkää. Mä en vaan oo onnellinen tässä. Sä oot tosi ihana ja tunteellinen ja romanttinen ja... Heikko. Mitä? Mä en sanonut, että sä oot heikko. Sä sanoa sen aikaisemmin. Mä en sanonut, että sä oot heikko. Ne otti Tompan kiinni ja nyt ne keittää sitä tuolla kuin rapua. Ei. Penny, why are you being so serious today? Has something happened? If I were you, I would hide that book somewhere. Take it easy, cousin. We don't have to read it, okay? I just wanted to break away from this chaos that is testing us all.